Kiitoksia. Kiitoksia. Tosiaan aihe on haastava ja itseään sen valitsin, itseään saa syyttää. Mä oon tosiaan Dinglen toimitusjohtaja ja tänään vien tarinan kautta katselmukseen siihen tulevaisuuden mediakuluttajaan, että minkä näköinen hahmo ja persoona hän on. Mä en edes pyri määrittelemään sitä teille valmiiksi, mutta katsotaan maailman sattumuksen tapahtuman kautta, että mitä ominaisuuksia tämä ihminen omistaa. Lähdetään liikkeelle siitä, että aina välillä maailmassa syntyy ihmisiä, jotka tuntuvat ymmärtävän, että mitä nyt on maailmassa menossa. Ja jotkut heistä on niin taitavia, että he pääsevät tekemään sille asialle jotain. Ja sitten vielä niin onnekkaita, tai siihen tarvitaan myös onnea, että onnistuvat siinä tavoitteissaan. Yksi sellainen henkilö on ollut Mark Zuckerberg. Se on yksi tämän aikamme kuluttajakäytöstä eniten muuttanut ihminen. Viimeiset 10 vuotta, varsinkin markkinointiviestien kannalta, niin tuonut aika paljon lisää mediaan ja median tekemiseen, tai minkälainen media on, mutta myös ihmisten kuluttajan käyttäytymiseen. Tämä nörtti istui ja näki siellä Harvardin huoneessa, että ihmisten välisiä suhteita voisi, tai tätä kommunikaatiota suhteita voisi parantaa digitalisaation keinoin. Ja siitä syntyi siis Facebook. Hän on Facebookin perustaja. Ja jos vähän lähdetään katsomaan, minkälainen Facebook on, ja mun mielestä mä oon digannut aina vanhana brändi, konsulttina, niin minusta hyvä missio on aina hyvä missio. Ja Facebookilla on tämmöinen minun mielestäni hyvä missio. To make the world more open and connected. Ja Facebook on vielä yhtiönä ja Mark sellainen, että hän uskoo tähän missioon vahvasti. Kun 2012 Facebookia vietiin pörssiin ja tehtiin IPO, niin hän totesi sijoittajille, että kenen tahansa, joka sijoittaa meidän yritykseen, niin pitää ymmärtää, että hän on mahdollistaja siihen yhteiskunnalliseen projektiin, tai social mission, to make the world more open and connected. Ja kun me katsotaan se tulevaisuuden kuluttajaa, niin mä ajattelin viedä sen nyt tämän mission kautta, että millä tavalla se kuluttajan käytös on muuttunut ja minkä näköinen kuluttaja on. Ja oikeastaan ensimmäinen sana sieltä on tämä world. Meillä Facebook tässä ilmaisee, että he ovat lähtökohtaisesti, he haluavat Kiinaan, he haluavat olla globaali. Ja se, että tämä tulevaisuuden kuluttajakin vertaa asioita globaalisti. Pitää olla aika painava syy, että valitsee suomalaisen toimittajan. Mä olen just tehnyt itse remontointiprojektin, ja sitten kun mulle kerrotaan, rakennusurakoitsija kertoo, että no tässä on nämä viemärit, mitä on saatavilla, että ei nyt muita ole, tai anteeksi, viemärin kannet. Niin sehän ei pidä ollenkaan paikkaansa, vaan mä lähden itse netistä hakemaan kaikkia muita mahdollisia valmistajia ja sitten mä soittelen Espanjaan, että löytyykö sieltä Rokalta oikeanlaisia WC-pönttöjä meille. Ja että suostusko ne lähettää sen Suomeen. Mutta se on ehkä globalisaatiosta puhuttu jo riittävästi, mutta mennään tähän openiin syvemmälle. Tämä miten kuluttajan käyttäytyminen, jos historiasta lähtee, niin yksi asia, mikä on muuttunut, mutta on vieläkin brändeillä mun mielestä markkinointiviestinnässä vähän kesken, on tämä avoimuus. Ihmisen omilla kasvoilla tuleminen. Jos miettii sosiaalista mediaa, eli miten se on lähtenyt aikaisemmin, niin Facebook tai Zuckerbergin idea, Zuckerberg sai ensimmäisenä läpi sen, että ihmiset aidosti toimivat omilla Mikot ja Minnat omilla niminään kanavissa. Ja kun me mietitään lähtökohtaisesti tulevaisuuden kuluttaja myös mainostajan kannalta, markkinoijan kannalta, niin se on ihminen, joka toimii avoimesti ja julkisesti omalla nimellään. Ja kun me ajatellaan kuluttajasegmentointia ja kaikkia muita työkaluja, mitä me käytetään, ryhmittelyä, asiakasryhmittelyä, niin eihän me olla totuttu tähän, että markkinointiviestijänäkin me kohdattaisiin kuluttaja, brändi, kohtaa kasvot verkossa.
Tämä on niin kuin iso megatrendi, mikä mun mielestä on täysin vielä ymmärtämättä suurimmassa osassa meidän markkinointia tekemistä. Että me emme ajattele ihmisiä yksilöinä, vaan me pakotamme heidät siihen luomua ostavat 25-35-vuotiaat kalliolaiset, jos näin tarkkaan edes kukaan segmentoi. Mutta mahdollista se on, että heidät kohtaa kasvollisesti. Niin kuin tosi moni murros maailmassa, niin tämä kasvollisuusmurroskin on lähtenyt niin kuin tavallaan liikkeelle sanoisinko viestinnän tai viihteen kautta. Väritelevisio, elokuvat, selfiit tuo paljon sitä liikettä, että meidän kuluttaja on tällä hetkellä itse ilmaiseva. Hän jakaa ja kertoo itsestään paljon asioita julkisessa ja kielletyssä tai suljetussa verkossa. Jotkut kielletyssä verkossakin, jos semmoinen jostain löytyy. Jos ajatellaan tätäkin ilmiötä niin, ja muistellaan vähän mennyttä, mikä on aina hyvä rakennusaine, kun miettii tulevaa. Niin kun sosiaaliset mediat tai Facebook niin kun tuli ensimmäistä kertaa, niin ihmiset ei hyväksynyt pomoaan tai kollegaansa ystäväksi. Sitten mennään eteenpäin vaiheeseen, missä okei, no niitä kollegoitakin voi, ainakin ne, jotka nyt on kavereita. Ja sitten tänä päivänä meilläkin on käynnissä useampi projekti, missä pomot pakottaa työntekijöitään sinne LinkedIniin ja laittamaan profiilit kuntoon ja blokkaamaan omilla naamoilla kuvia. Eli viihde ja tämmöinen selfie-kulttuuri ja muut, mikä ehkä sanotaan oli voimakkaimmilla vuosi sitten, niin tavallaan muokkaa myös sitä, että miten se sitten yritys liiketoiminnassa eläytyy. Tämä itsensä ilmaisu jatkuu tietenkin myös työelämään. Ja tämä avoimuus siinä itsensä ilmaisussa sekä sen seurauksena tuleva avoimuus on tärkeää, kun mietitään sitä tulevaisuuden kuluttajaa. Meillä on, jos mä ajattelen sitä kuluttajaa, tai miettii vaikka rekrytointina yksittäisenä keissinä, niin kuka tahansa voi LinkedInissä käydä katsomassa, että Nordealla on 19 500 LinkedIn-käyttäjää, eli minkälainen väkimäärä siellä on töissä, ketä siellä on töissä, katsoo heidän todellisia urapolkujaan. Ja silloin se kuluttaja itse tietää usein jopa paremmin kuin se yritys, että mitäs mulla oikeasti on 5 vuoden päästä odotettavissa, jos mä nyt lähden tähän positioon. Kuinka moni Nordean pankkitoimihenkilö tai asiakasneuvoja on itse asiassa noussut sieltä johonkin toiseen positioon. Kaikki tämä data on niin kuin saatavilla, mutta se lähtee siitä tai voimistuu sitä mukaan, mitä enemmän ihmiset ilmaisee itseään. Eli tulevaisuuden kuluttaja ilmaisee itseään. Ja vielä tänä päivänä, jos ajattelee, että tänä päivänä ilmaistaan jollakin tasolla, niin tulevaisuudessa varmasti vaan vielä enemmän. Mä en ainakaan näe, että tämä trendi on kapenemassa. Sen sijaan usein multa kysytään, kun tämän somen kanssa on tekemisissä, että no mikä se on sitten se seuraava platformi, mitä seurata. Tässä on yksi esimerkki siitä, miten itseilmaisu kehittyy ja muuttuu. Tämän herran nimi on John Jacks, lopetti menestyvässä työssä ja tekee tällä hetkellä täyspäiväisesti live-videoita New Yorkissa. Käytännössä hän löytää jonkun onnettoman ihmisen tai ihmisen, joka tarvitsee apua, menee tekemään hänen kanssaan tai perustaa hänelle tämmöisen crowdfunding tai muun vastaavan platformin, missä kerätään avustuksia rahaa. Sitten menee tekemään live-videon tästä henkilöstä, julkaisee sen tai broadcastaa sen. Tämä tarvitsee muuten suomalaisen sanan, siis tämä se tarvitsee jonkun sanan, lähettää sen omassa kanavassaan tämän tarinan suositun kanavansa kautta ja kerää heille sitä kautta rahaa, mitä he tarvitsevat. Ja jos me mietitään esimerkiksi, tai mikä tämä Periscopen ilmiö on ja muiden vastaavien siis live-videopalveluiden, niin tämä live-video on ehkä raaimuoto itseilmaisusta, mitä on tullut. Se on siis sitä, että minkälainen minä nyt tällä hetkellä näillä sekunneilla satun olemaan. Mä en voi painaa anduuta, en voi peruuttaa, enkä mitään muutakaan. Otan kameran käteen, niin kuin tuo herra tuossa, ja rupean kuvaamaan itseään, että puhun muuten markkinointiviestinnän viikolla. En lähtenyt tekemään siitä demoa, mutta näin tämä niin kuin tavallaan vaan raaistuu ja tulee niin kuin reaalimaailmaisemmaksi. Kun mietitään Snapchattia, mistä varmaan moni sosiaalisen median platformeista kuuluu, missä on monta tulevaisuuden kuluttajaa, jotka tällä hetkellä tekevät siellä videoita ja kuvia itsestään, missä on vähän sama efekti, se ei ole ihan livenä, se tallennetaan ja katsotaan vähän myöhemmin 24 tunnissa, sitten se häviää,
Et se on niinku hyvä tapa harjoitella tätä maailmaa, missä meillä on vähän niin kuin, olemme jatkuvassa 24/7 Suomi BB:ssä tai globaali BB:ssä vielä. Mutta siinä on, jos miettii, että ensi vuotta, niin sanoisin, että moni brändi lähtee tekemään live-videoita, ja tämä on niinku osa sitä trendiä, että se kuluttaja myöskin, kun puhutaan tulevaisuuden kuluttajasta, niin se kuluttaja on myöskin, sen avoimuudessa tulee reaaliaikaisempaa ja entistä raaempaa. Ja kaikki tämä data on sitten tietenkin markkinoijan käytössä. Voidaan valita, että mihin me reagoidaan. Avoimuudesta voisi puhua vaikka kuinka paljon, mutta jos me ajatellaan, mitä markkinointiviestijälle tarkoittaa se, että mitä se avoimuus, niin kuin megatrendi tuo, niin meillä on ihan valtava määrä dataa saatavilla meidän kuluttajista koko ajan. Ja sitten toinen asia on se, että kullakin brändillä on valtava määrä niitä kuluttajan tarinoita siitä brändin käytöstä kaikkien ihmisten saatavilla. Ja vielä myös tietenkin omaankin analyysiin. Eteenpäin. Tämmöinen kantava voima tässä strategiassa on tämä connected, eli se, että me ollaan kaikki yhteydessä toisiinsa. No viime viikkoina, viime päivinä tai viime kuukausina oikeastaan Suomessa oli puhuttu paljon Internet of Thingsista, puhuttu siitä, että se on se teollisen maailman internet. Ja tällä hetkellä sehän on se, mikä mullistaa infrastruktuuria ja koko maailmaa. Jos mietitään kuluttajan kannalta, tämä Suomessa nousee usein niin kuin Konecranesin, Cargotecin, tällaisen jättien kautta, että tämä on niin kuin heidän asia, tämä Internet of Things, se on teollisuuden prosessien asia. Mutta tämä tulee olemaan kuluttajillekin hyvin arkipäiväinen asia. Lähtien jostain, sanotaanko vaikka langattomista kaiuttimista kotona, Vaasta, joka puhuu sille Fitbitille, tai muista vastaavista teknologiahärpäkkeistä, missä se kuluttaja itse asiassa niin kuin olettaa, että kaikki asiat juttelee internetin kanssa tulevaisuudessa. Eli se tuoteominaisuus, että tällä pääsee verkkoon tai tämä raportoi suoraan verkkoon, niin siitä tulee oletusarvo. Ja silloin se kuluttaja se kuluttajan niin kuin käyttäytyminen myös vaatii sitä, että monella semmoisella tavallisella asialla, mitä me käytetään, niin sillä pitäisi olla niin kuin digitaalinen käyttöliittymä tai presenssi. Lähdetään vaikka lattialämmittimien termostaatista ja sitten mennään vaikka siihen jalkapalloon. Että miksi se mun jalkapallo ei kerro mulle, että kuinka monta kertaa mä oon potkassut sitä? Miksi se mun jääkiekkomailla ei kerro mulle, kuinka nopeasti mä lämäsen? Ja tätä kautta niin tulevaisuuden kuluttaja on oletettavasti paljon niin kuin hän haluaa paljon enemmän tietoa omista laitteistaan, omista tekemisistään, myös siitä omasta karkistaan. Kun mä kuvaan sen karamellin kännykällä, niin kertooko se mulle montako kaloria siinä on? Ehkä karamelli on tähän huono esimerkki, mutta leipä tai muu vastaava semmoinen normiruoka. Harva meistä haluaa tietää munkkipossun kalorimääriä. Mutta tämä tulee olemaan semmoinen tärkeä asia, että tiedostava kuluttaja, joka on tottunut siihen, että hän saa kaikesta datan kätevästi kännykän näytölle, niin tulee olettaa sitä myöskin vaikkapa ulko-ovestaan. Tämä kuva on varmaan nähty monta kertaa, mutta tämä toinen connectedin tulevaisuuden kuluttaja-ajatus on se, että meitä on tässäkin salissa noin 10 000 ihmistä. Mä laskin tämän sillä, että täällä olisi 50 ihmistä, kiitos, että teitä on paljon enemmän. Eli tämä luku on varmaan tällä hetkellä joku 30 000. Siellä yksi jos toinen katsoo alaspäin ja katsoo samalla, että mitä muut ihmiset puhuvat, onko toisessa salissa menossa parempi puheenvuoro, ehkä joku jopa kertoo, että mitä täällä puhutaan, jolloin tämäkin media niin sanotusti moninkertaistuu. Tai jos mä ajattelen sitä megatrendiä tai tätä niin kuin konnektoitumisen megatrendiä, että meillä kuluttajat on entistä useammin virtuaaliyhteydessä toisiinsa, hyvin usein paljon useammin kuin live-yhteydessä, niin silloin tullaan siihen, että meillä ihmiset myös suodattavat kaiken informaation sen yhteisönsä kautta. No, tällä voi olla paljon myös negatiivisia aspekteja.
ollaan puhuttu esimerkiksi nyt näistä pakolaiskriisin myötä, niin puhuttu paljon ulkomaalaisista. Meillä on jokaisella tulevaisuuden kuluttajalla ehkä yhä skarpimmin niin oma kupla, missä me elämme siinä meidän informaatiovyöhykkeessä. Se minun kännykkäni tai tämän pojan kännykkä suoltaa hänelle hyvin erilaista maailmankuvaa. Ja nyt mä en ota tästä kantaa ja ennustetta siihen, että kumpaan suuntaan se menee, mutta on iso riski, että tämä entistä enemmän menee hajautetummaksi. Me kaikki valitsemme vain muutaman median ja sitten sen oman ystäväpiirimme, joka meille suoltaa sitä informaatiota. Emme tietoisesti, mutta sattuman kautta. Kävimme sitä koulua, tapasimme sen kaverin, lähdimme sen kanssa ryyppäämään. Sitä kautta meillä on sitten se oma piiri, mikä siinä muodostuu. Ja tämä tulisi olemaan markkinointiviestien kannalta hyvin haasteellinen tilanne, että miten me päästään niin kuin kutakin kuplaa puhuttelemaan. Toinen vaihtoehto tietenkin on, että globalisaatio ottaa yli, isot media-alustat tekee niin paljon parempaa sisältöä, että me kaikki kuuntelemme ja olemme täällä yhdessä Omnimediassa. Tästä tulee muuten markkinointiviestinnän viikon Bullshit Bingo. Monta hyvää tulosta tästä Omni ja IoT jo mainittu ainakin. Juho, sä oot sanonut monta hyvää kysymystä. Mä ajattelin, että otetaan tässä näin, hyvä, ettei tule kiire, jos ei inspiraatio katkea sinne hyvä vallan. Onko mulla aikaa vielä pari minuuttia? No, on sun pari, tähän? Joo. Gartnerin tutkimuksen muistettiin sanovan, että mikä tahansa yli $100 laite kannattaa kytkeä internettiin. Oletko samaa mieltä? Siinä ei ole kysymystä. Samaa mieltä, ja sitten jos ajattelee tulevaisuutta 10 vuotta, niin toi summa putoo. Se menee 10, 5, karkkipaperiin. Mitä mieltä on Juho? Blabissa olen käyttänyt sosiaalisen median ja markkinoinnin ammattilaisten keskuudessa keskustelua siitä, miten business on siirtymässä H2H. Joo, mä pahoittelen tätä kuluttajan mediakäytöstä, ihmistä median kuluttajana kyllä. Joo. Ja aivan täysin samaa mieltä, mutta se B2B-päätöksentekijä tekee samanlaisia päätöksiä. Kuka omistaa henkilötiedon tulevaisuudessa? Tämä on valtavan hyvä kysymys. Tähän me jakelemme tällä hetkellä sinne sun tänne tahoille. Ja tuleeko siinä korjausliike ihmisten puolelta, mutta niin kyllähän lähtökohta syntyessään ihminen omistaa sen itse, mutta tässäkin salissa veikkaan, että aika moni taho omistaa teidän henkilötiedot ja jopa markkinointiluvat siihen. No entä, miten tavoittaa ne, jotka eivät halua jakaa itseään muille? Olisikohan yleistyvä trendi? Mä luulen, että jos katsoo niin kuin megatietoa, niin tämä ei missään nimessä ole yleistyvä trendi. Se on koko ajan jaamme enemmän joka päivä globaalisti, mutta se on hyvä kysymys. Nekin ihmiset, jotka ei halua jakaa itseään muille, niin hekin varmasti lukevat jostakin, että mitä muut tekevät. Ja sitä kautta taas samanlaisessa kuplassa elävät kuin me muutkin. Aivan. No nyt tämä seuraava kysymys, se on vähän tuolta 15 minuutin takaa. Missio lienee muotoutunut paljon myöhemmin, eli viittaan sun slaideihin silloin. Oletko? Siis 2012 IPOn aikana tämä missio oli olemassa paljon myöhemmin kuin Harvardin dormissa, niin luultavasti joo. Ja sitten mahtoiko sinänsä nähdä vai tekikö vain Facebookin ja homma lähti lentoon, eli Zuckerbergin viitataan? Ehkä. Tuohon voi vastata fasilitoija. Joo, en tunne henkilökohtaisesti, mutta sanotaan näin, että kyllähän se kuvio oli globaali niin kuin tarkoitettu alusta lähtien. Okei, annetaan Juholle vielä slaideja sinne, koska sulla taitaa olla vielä sisältöä. No mä voin vielä sanoa tästä nopeasti tämän yhden asian, että tämä yhteydenpito toki myös kehittyy. Ja tämä on nyt yksi esimerkki, tämä virtuaalitodellisuus, mihin Zuckerberg tällä hetkellä uskoo. Ja sitten puhutaan wearableista, mutta seuraava ja tulevaisuudessa nyt tässä on niin kuin ingestibles, eli pillereitä, jotka kertovat, että koska sen söit ja miten se suli ja paljonko se vaikutti. Eli sä syöt jotain, missä on informaatiota. Eli tämä kuluttaja myös tietää itsestään paljon enemmän. Sitten vielä palaan tähän. Tulevaisuuden kuluttaja oikeastaan on tämmöinen, että kaikki tieto, maailmassa oleva taito, kaikki maailman yritykset, ihmiset on yhden näpäytyksen päässä. Ja silloin siinä kilpailukentässä meidän pitää niin markkinointiviestiöinä olla. Ja vielä kerran palaan tähän Facebook IPO:hon, eli meidän tarinamme sankariin,
Kun tämä ihminen, tai kun tämä tehtiin tämä IPO 2012, niin tässä lyhyessä puheessa hän tosiaan sanoi, niin kuin alussa olemme, että on pitää ymmärtää, että sijoittaja on mahdollista. No miten Wall Street tähän reagoi ja miten usein markkinointiviestiäkin tähän tulevaisuuden kuluttajaan reagoi, on tämä. Tämä on suora quoteaus analyytikon tekstistä. We'll need to implement, se oli muita asioita, bigger, glossier ads to satisfy Wall Street. Sitä ei ole tehty, mutta ihan hyvin on mennyt, mutta tässä on niin kuin kysymys tästä samasta asiasta meidän markkinointiviestiöinä, kun se tie, se median tie on niin kuin tavallaan kääntynyt. Se on mennyt päälailleen. Ihmiset tuottaa sisältöä, eikä media tuota ja ihmiset kuluttaa. Niin vähän tämä ratkaisu, bigger, glossier ads, on vähän kuin ostaisi isomman autoja menisi tiellä, mikä on ylösalasi. Tähän tein bullet pointitkin, mutta tähän ajatukseen lopetan. Tulevaisuuden kuluttajaa ei tavoita ilmoittamalla, vaan kuuntelemalla, keskustelemalla, avautumalla ja dialogilla. Kiitoksia.